Volvo On Call on integroitu apupalvelu, joka sisältää mullistavan mobiilisovelluksen, jonka avulla voit pitää jatkuvaa yhteyttä Volvoosi. Kun lataat sovelluksen älypuhelimeesi, autosi on vain yhden klikkauksen päässä, olitpa missä tahansa. Volvo On Call-sovelluksen avulla voit lukea kojetaulun tietoja etäältä. Tarkista näyttö ja lukitse auto tarvittaessa. Onko sinulla riittävästi polttoainetta matkalle lentokentälle? Ajatko yrityksen autoa? Eikö olisi mukavaa, jos taskussasi kulkisi mukana automaattinen ajopäiväkirja? Oletko joskus hukannut autosi suurella pysäköintialueella? Auton sijainti näytetään kartalla ja voit myös pyytää autoa antamaan äänimerkin ja vilkuttamaan valoja. Lukitse ovet tai avaa lukitus. Tarkista polttoaineen määrä. Lämmitä auto. Voit älypuhelimellasi viestiä Volvosi kanssa ja ohjata sen toimintoja missä tahansa. Huomaa, että toiminnot voivat vaihdella maan ja automallin mukaan. Volvo On Call on valmiina auttamaan vuorokauden ympäri suuressa osassa Eurooppaa. Saat nopeasti apua, jos autosi rikkoutuu tai hukkaat avaimesi, polttoaine loppuu, rengas tyhjenee ja niin edelleen. Painamalla On Call-painiketta saat yhteyden Volvo On Call-keskukseen, joka lähettää paikalle tarvitsemaasi apua. Jos kyseessä on hätätilanne, paina SOS-painiketta. Näin saat suoran yhteyden Volvo On Call-keskukseen, joka paikallistaa sijaintisi ja varmistaa, että poliisi, ambulanssi tai muu apu ohjataan suoraan luoksesi. Jos on sattunut onnettomuus, jossa turvatyyny tai IC-turvaverho on lauennut, Volvo On Call-keskukselle lähetetään signaali automaattisesti. Jos joku yrittää murtautua autoosi, Volvo On Call-asiakaspalvelu saa tiedon asiasta automaattisesti. Jos autosi varastetaan, se voidaan jäljittää GPS:n avulla. Volvo On Call tuo uuden ulottuvuuden auton omistajuuteen. Volvo On Call ja sovellukset ovat jatkuvassa kehitystyössä ja niihin lisätään uusia toimintoja, joita tässä videossa ei ole esitelty. Volvo On Call. Ole aina yhteydessä.